Bryssel EU-maiden johtajat ja kuuden itäisen kumppanuusmaan edustajat ovat allekirjoittaneet perjantain huippukokouksessa yhteisen julkilausuman ehtot.puu.consilium.europa.eu-MEDIA-31758-FINALSTATEMENTST1148-EN17.PDF, jossa ei anneta lupauksia kumppanimaille EU-jäsenyydestä eikä myöskään mainita Venäjää nimeltä. Vesitetyn oloisen julkilausuman hyväksyminen voidaan katsoa sinänsä onnistumiseksi, sillä perjantai-aamuna oli epäselvää, aikooko Ukrainan presidentti Petro Poroshenko tpsu.hs.fihakuhaulla koeri Petro Poroshenko sen hyväksyä. Pääministeri Juha Sipilä tpsu.hs.fihakuhaulla koeri Juha Sipilä kertoi Brysselissä Ukrainan olleen poikkiteloin julistuksen sanamuotojen kanssa. Tämän kokouksen julistus on vielä työn alla, on tärkeää, että se saadaan tehtyä. Jos se jää tekemättä, tulokset tästä kokouksesta ovat laihat, sanoi Sipilä, joka tapasi Poroshenkon myös kahden kesken. Huippukokouksen epäonnistuminen olisi ollut propagandavoitto Venäjälle, joka suhtautuu hyvin happamasti EU:n ja kuuden itäisen kumppanin yhteydenpitoon. Kumppaneita ovat Ukrainan lisäksi Georgia, Moldova, Azerbaidžan, Armenia ja Valko-Venäjä. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy. Ukraina oli esimerkiksi toivonut, että EU lausuisi selkeämmin sen, että maalla on näkymä EU-jäsenyyteen, mikäli se täyttää jäsenyyden ehdot. Sellaista lupausta ei julkilausumassa annettu, vaan kumppanimaiden eurooppalaiset pyrkimykset tunnustettiin toistellen kahden vuoden takaisen huippukokouksen sanamuotoja. Eurooppa-neuvoston puheenjohtaja Donald Tusk tpsu.hs.fihakuhaulla koeri Donald Tusk piti mainintaa kuitenkin merkittävänä. Me yhdistämme Euroopan askel askeleelta, hän totesi tiedotustilaisuudessaan kokouksen jälkeen. Sipilä sanoi, että Suomen toive ei ole, että itäistä kumppanuutta käytettäisiin väylänä jäsenyydelle. Ovi EU:hun on periaatteellisella tasolla avoin, vaikkakaan ei vuosikausiin. Komission puheenjohtaja Jean-Claude Juncker https://www.hs.fihakuhaulla koeri Jean-Claude Juncker puolestaan linjasi, että tämä ei ole laajentumiseen tai jäsenyyksiin liittyvä huippukokous. Hänen mukaansa osapuolet ovat tehneet monia sopimuksia ja niitä pitää nyt panna täytäntöön. Nämä maat ovat matkalla Eurooppaan, hän sanoi. Tämänkertaisesta julistuksesta oli häivytetty voimakkaat viittaukset Venäjän ruokkimiin konflikteihin kumppanuusmaissa. Venäjää ei mainita lainkaan julistuksessa. 2 vuotta sitten Rian huippukokouksessa todettiin ehtot.puu.consilium.europa.eu-media-21526 Riga-deklaration 220515final.pdf. Sen sijaan näin toimet Ukrainaa vastaan ja tapahtumat Georgiassa vuoden 2014 jälkeen ovat osoittaneet, että perustavanlaatuiset periaatteet suvereniteetista ja alueellisesta koskemattomuudesta kansainvälisesti tunnustettujen rajojen sisällä eivät ole enää itsestään 21. Vuosisadan Euroopassa tällä kertaa lausuttiin, että EU tukee jatkossakin kaikkien kumppaneidensa alueellista koskemattomuutta, itsenäisyyttä ja suvereniteettia, Donald Tusk puhui tiedotustilaisuudessaan suoremmin. Hän viittasi torstain tapahtumiin, kun Itä-Ukrainassa 5 ukrainalaissotilasta sai surmansa tulitaistelussa Venäjän tukemia separatisteja vastaan. Tuomitsemme Venäjän aggression, emmekä ikinä hyväksy Krimin niemimaan haltuunottamista, Tusk totesi. Sipilä sanoi, ettei julistuksen sanamuodoista pidä päätellä, että kumppanimaiden konfliktit olisivat jotenkin unohtuneet. Hän muistutti, että Venäjän vastainen pakotepolitiikka Ukrainan sodan jäljiltä on yhä voimassa. Mutta tämä itäinen kumppanuus ei ole suunnattu ketään vastaan, ei Venäjääkään vastaan. Se on selvä ja sitä korostettiin monissa puheenvuoroissa, Sipilä totesi. Julkilausuman sanamuodot tukevat kuitenkin käsitystä, että joissakin EU-maissa olisi haluja lämmittää suhteita Venäjään, esimerkiksi Italia on kuulunut tähän kerhoon. Maa lähetti kokoukseen apulaisulkoministeri Mario Giron ehtot.psu.hs.fihakuhaulla koeri Mario Giron pilkku mahdollisena signaalina Moskovaan. EU toivoisi, että kumppanuusmaat olisivat tyytyväisiä tähän asti saavutettuun edistykseen, vaikka jäsenyyttä ei ole tarjolla. Osan maiden kanssa on tehty assosiaatiosopimuksia, tarjottu viisumivapautta ja runsaasti taloudellisia porkkanoita.
Nämä ovat isoja askelia kaikki, niitä ei pitäisi vähätellä, Sipilä sanoi. Britannian pääministeri Theresa May .hs.fihaku haulla koerut heresamay totesi puolestaan, että EU-maiden tulee kiinnittää huomionsa Venäjän toimiin itäisissä kumppanimaissa. Meidän on pidettävä silmät auki vihamielisten valtioiden, kuten Venäjän toimiin, jotka uhkaavat itäisen naapuruston kasvun potentiaalia ja pyrkivät repimään hajalle yhteisen vahvuutemme, May sanoi. Venäjä käy kumppanimaissa ja myös EU-alueella aggressiivista informaatiosotaa .hs.fi.com.art.200000546050.8.html, jossa unionin saavutuksia vähätellään ja yhtenäisyyttä horjutetaan valeuutisilla ja muilla toimilla. Sipilä sanoi, että Venäjän disinformaatio oli yksi kokouksen puheenaihe ja asia mainittiin myös yhteisjulistuksessa, Venäjää kuitenkaan nimeämättä. Itäisistä kumppanimaista Ukraina, Moldova ja Georgia ovat lähentyneet EU:ta eniten. Niissä jokaisessa on kuitenkin aseellinen tai jäätynyt konflikti, johon Venäjä sekaantuu. Ukrainan lisäksi Moldovan EU-myönteinen pääministeri Pavel Filip Pavel Filip toivoi ennen kokousta, että Brysselistä näytettäisiin moldovalaisille johtotähteä siitä, mihin suhde on matkalla. Kyse ei ole rahasta vaan poliittisesta tuesta, on kyse siitä, että tuntee poliittista tukea positiivisten julistusten kautta. Se on kaikkein tärkeintä mielten ja sydänten kääntämisessä, hän totesi AFPn mukaan. Moldova on esimerkki maasta, jossa käy kova ristiveto Venäjän ja EU:n välillä. Moldovan Venäjää myötäilevä presidentti Igor Dodon https://www.hs.fi/haku/haulla/koeru/Igor/Dodon on vaatinut eroa EU:n kanssa solmitusta assosiaatiosopimuksesta, jonka hän korvaisi mieluummin jäsenyydellä Venäjän johtamassa Euraasian talousliitossa. Armenia puolestaan teki vuonna 2014 U-käännöksen, kun maa irtautui valmiiksi neuvotellusta assosiaatiosopimuksesta EU:n kanssa ja liittyi samana vuonna perustettuun Euraasian talousliittoon. Perjantain huippukokouksessa maa oli jälleen kallellaan EU:hun allekirjoittamalla SEPA-kumppanuussopimuksen, joka on kuitenkin assosiaatiosopimusta laihempi paketti. Itäinen kumppanuusohjelma käynnistyi vuonna 2009. Into hankkeen ympäriltä on karissut merkittävästi sen jälkeen, kun Venäjä valtasi Krimin ja Itä-Ukrainan sota alkoi. Hankkeen isä, Ruotsin entinen pääministeri Carl Bildt https://www.hs.fi/haku/haulla/koerykarlbildt varoitti .hs.fi.com.art/200000546050.html ennen perjantain huippukokousta, että EU saattaa tehdä sukupolvemme geopoliittinen möhläyksen, jos kumppanimaille ei tarjota selkeämpää näkymää unionin kyljessä. Huippukokoukseen saapui joiltakin mailta ÖB-sarjan edustus, esimerkiksi Ranskan valovoimainen presidentti Emmanuel Macron ei tullut kokoukseen. Ranskaa edusti pääministeri Edouard Philippe jonka Sipilä tapasi kahden kesken. Samoin Ukrainan jäsenyystoiveita rajusti laimentanut Hollannin pääministeri Mark Rutte .hs.fi/haku/haulla/koerymarkrutte jäi pois, hänen selityksenään ovat hallituskiireet. Espanjan pääministeri Mariano Rajoy .hs.fi/haku/haulla/koerymarianorajoy ei myöskään tullut Brysseliin. Diplomaattien helpotukseksi Valko-Venäjän diktatorinen presidentti Aljaksandr Lukashenka https://www.hs.fi/haku/koery/Aljaksandr/Lukashenka jäi kokouksesta pois, vaikka hän ei ole enää EU:n matkustuskiellossa. Lukashenka lähetti paikalle maan ulkoministerin Vladimir Makein https://www.hs.fi/haku/haulla/koery/Vladimir Makein. Pelkona oli, että Lukashenka varastaa shown huippukokouksessa, joka oli viides itäisessä kumppanuushankkeessa. Huippukokouksen julistuksessa sanottiin, että EU:n ja Valko-Venäjän kriittisen tärkeä yhteistyö on entistä kokonaisvaltaisempaa ja etenee monella saralla, kuten ihmisoikeusvuoropuhelun ja kaupan osa-alueilla.